No niin. Tarvitsisi lähteä hammaslääkäriin. Olette varmaan huomannutkin, mulla on tuo etuhammas ollut halki jo keväästä asti. Se on tuo vanha vaiva, jos on joskus, mä oon ollut 3-14, kun se on lohjennut ensimmäisen kerran. Ja silloin se korjattiin. Se kesti noin pari vuotta paikallaan, niin sitten se irtosi taas se paikka ja sitten se korjattiin uudestaan ja sen jälkeen se onkin sitten pysynyt semmoisen melkein 20 vuotta, kunnes nyt sitten taas lähti. Elikkä sitä lähdetään nyt vihdoin ja viimein korjaamaan. Pistetään tuosta vielä ajopäiväkirja käyntiin ja kaikki tarpeelliset mukana. On liukkaat tiet nyt, tätä ei ole tätä rantatietä täällä Aalasta ja Merikarvian välillä, niin ei ole hiekotettu jostain syystä. Suurin osa teistä on kyllä hiekotettu, mutta tää pätkä ei oo ja on kyllä aika mielenkiintoisessa kunnossa. Joo. Meen tohon Nordmarkkuun hammaslääkäri. Siinä on kaikille porilaisille ainakin tipsinä, niin tuo, ja miksei muillekin lähialueen ihmisille, niin Nordmarkun hammaspiste, niin erittäin hyvä hammaslääkäri. On kyllä, voin kyllä suositella, että itsellä on aina ollut vähän semmoinen hammaslääkäri kammo jo ihan muksusta asti. Tai silloin se varmaan tulikin, kun mulla tuo nuorempana, niin muksunakin oli aika paljon reikiä ja missään vaiheessa ei hammaslääkäri edes kysynyt ikinä, että puurutetaanko. Ilman puurutusta paikattiin kaikkia. Vihlo niin perkeleesti aina välissä, että siitä tuli semmonen hirmu kammo tuota hammaslääkäriä kohtaan, taikka jännitin sitten ihan hirveästi aina niitä hammaslääkärikäyntejä. Ja edelleen en kovin montaa asiaa nykypäivänä enää jännitä, mutta nyt taas kun on menossa tonne hammaslääkäriin, vaikka nytkin on tommonen niinku lohjenneen hampaan korjaus, että ei varmasti ole mikään kummonen juttu, kohtuu pienikin palavia pois tosta ja ei ole mistään syvältä, en tiedä joudutaanko edes poraamaan yhtään, ainakin hyvin vähän jos joudutaan, ei varmasti ole mikään kivulias toimenpide, mutta siitä huolimatta niin vähän semmonen jännä kakka ollut housussa koko päivänä. Se on kyllä erikoinen, että siitä ei pääse eroon siitä olosta, mikä siitä sitä aikanaan on tullut, mutta tosiaan tuo Nordmarkun hammaspiste, niin siitä vie sen verran, että ei ole tosiaan, onkohan kaksi juurihoitoakin tehty siellä ja kummakin on onnistunut ihan loistavasti, että ei ole mitään jälkioireita tullut niistäkään ja itse juurihoidon tekeminen ei myöskään sattunut yhtään, että kaikki mennyt niin kuin viimeisen päälle. Mutta joo, saa nähdä nyt sitten miten tästä reissusta selvitään, että vähän jännittää, mutta tunnin päästä ollaan jo todennäköisesti tulossa kotiopäin. Leeko teheenä, toivottavasti. Muuten semmonen, tuossa kattelin, niin 5000 tilaajaa. Mä pistin joskus, ajattelin tavoitteeksi tälle vuodelle. Viime vuoden vaihteessa ajattelin, että jos saisi 5000 tilaajaa kanavalle tämän vuoden aikana, niin olisi aika hieno homma, mutta sitten siinä jossakin vaiheessa mä rupesin jo miettimään, kun oli itsellä tuo videoiden julkaisutahti vähän semmoinen laiskanolonen, niin näytti sitten jo niin pahalta, mä vähän niin kuin luovuin siitä haaveesta, ajattelin, että ei tule millään 5000 täyteen, mutta sitten taas tuossa kesällä alkoi tilaajia ropisee ja nyt taas näyttää siltä, että se on oikeasti ihan mahdollista. Saa nähdä,
meneekö tänä vuonna 5000 tilaajaa rikki, sitten tulee 5000 tilaajan spesiaali. Saa nähdä, tuleeko sitten yksi video vai useampi video. Mulla on siihen kyllä idea jo valmiina, mutta en ole niitä vielä kuvannut. Mutta semmoset on sitten luvassa, kunhan vaan saadaan 5000 tilaajaa kasaan. Kyllä tosi liukas tämä tie täällä. En tiedä mihinkä nyt säästetään sitä hiekkaa. Toiset on kyllä sieltä kaikenlaisia hiekotuksia ja varsinkin suolauksia vastaan, mutta kyllä mä nyt itse ainakin niin kuin tällä tiellä nyt tällä kertaa taas pikkasen kaipaisin sitä hiekkaa. Sen verran on liposen olosta, vaikka nelivetoauto ja nastarenkaat ja vielä ihan hyvätkin nastarenkaat, ei ole mikään huonokuntoiset, niin siitä huolimatta on vähän liukkaan olosta. Tai eiköhän tästäkin selvitä. Joo, tossa muuten sitten vielä, vaikka on luvannut, että en tällä kanavalla hirveästi noista oman firman asioista, eli Porin laatupainon asioista puhu, taikka niinku varsinaiset tämmöiset niinku Porin laatupainon videot tulee Porin laatupainon YouTube-kanavalle, mutta sen verran täytyy nyt jo mainita, että yksi mielenkiintoinen yhteistyö on taas tulossa erään melko suositunkin tubettajan kanssa, että pistäkää sit saa asias kommenttia tuohon kommenttikenttään, että ketä luulette, että kuka olisi semmonen seuraava tubettaja, jonka kanssa rupeen tekemään yhteistyötä, eli tekstiilipainotuksia, fanituotteita tekemään. Pistäkää alas kommenttia. Mikä on teidän veikkaus? Katsotaan, mikä veikkaus saa eniten. Tai kuka tubettajista saa eniten veikkauksia. Ja katsotaan, kuinka monta oikeaa vastausta tulee. Mutta semmonen. Mä tästä nyt ajelen sinne hampulääkäriin. Ja katsotaan sitten vielä lyhyt videopätkä sen jälkeen, kun mä tuun sieltä pääsen. Niin katsotaan, että minkä näköiset leekot tuli. Saatiinko hammas eheeksi? Mutta palataan siihen hetken päästä. Mä keskityn nyt ajamiseen. No niin, nyt lähdettiin hammaslääkäristä. 20 minuuttia meni. Näkyykö? Nyt voi taas hymyillä ja näyttää nätiltä. Ei vaan. Tuntuu, että olisi lohjennut hammastakin tästä naamasta vähän komeamman, mutta kaikki tekee tästä naamasta vähän komeamman. Se on kyllä niinku huonompaan suuntaan ei voi enää mennä. Joo, mutta jos kävis nyt vielä kaupassa tässä Noormarkussa, kun ollaan. Ja ei ollut hirvittävän kalliska, mä olin vähän varautunut pahempaa, mutta 120 euroa yksityisellä hammaslääkärillä, noormarkuhammas.fi. Tosiaan tiistaina soitin ja nyt perjantaille sain ajaa. Hyvin sai ajankin vielä nopeasti ja hyvä on jälki. Katsotaan kauanko se siinä pysyy nyt tällä kertaa. Edellinen pysyi tosiaan semmoisen parikymmentä vuotta, niin saa nyt sitten nähdä, pysyykö tää yhtä pitkään. Hammaslääkäri kyllä sanoi, että yleensä, että jos se lähtee, niin se lähtee siitä sitten aika nopeasti, että käski sitä soitella uudestaan, jos niin käy. Mutta ei kai siinä. Hyvää perjantaita. Mä lähden kaupan kautta kotiin. Pitäkää ihan huolta ja pysykää kanavalla.